älä jää tonne väliin. Kuu. And take water. Take water. Yeah. Yeah. Hand. This way. What do you go? Yeah, number one. Oho, täällä ihmiset ottaa kuvia itsestään, on tommossa uhus. Aika hieno. Että ne joku varastaa sitä.
Ai se kiva on. Thank you.
Tämä on mosaiikki. Oi. Eikö tonne pitää mennä?你变泰国人了。来，注意哦，你们飞啊飞机怎么样的话，肯定要注意。Oho. Lại, nào, chen qua lại đây. Haluatko mennä tonne? Otatko tässä? Mikä? Me mennään Milena tuossa. Uskallatko mennä vielä ylemmäs? Ei hemmä, kun sä otat jyrkät. Jyrkät on rappuus. Uskaltaa. Täältä jos tippa. Oho. Ei sinne päin. Voi kauhean. Tuli.
Miten me uskalletaan mennä alla? Nice shirts. Thanks. Eiku tuolta toiselta puolelta. Tuolta. Ei vittu, miten mä uskon, miten mä uskoisin tulla tänne? Ai, ito. Miten mä tätä uskallan alas tulla? Okei, it's good to relax. How go down? Easily come up, but... It was just a little bit stretched. We was believing she lose her money box, but she forgot it in the hotel. Ah, okay, okay. Just good. Got a call from the hotel. It's ah, okay, good, good. That's why she say now it's relaxed. Okay, it was good, like, good. Yeah, all the ID card, driver license. Ah, yes, yes. Oh, oh. It's good, terrible good. When you lose this. No mä en tiedä, uskallanko mä tulla tästä. Okay.
Ei helvetti, miten tätä pääsi? Ei tästä ainakaan niin kapeet rappuset vittu. Missä tää äiti sitten? Mä jaksan noin hemmen. Se on niin kapeat noin rappuset. Tässä tulee oikein iso jokilaiva tuo. Joku paskalaiva. Päästäänkö me täältä? Tullaankohan me oikeaan paikkaan? Varmaan tuolta pitää. Tästä tullaan. Exit! Exit! Out! Käännäkö? No, exit! Only exit! Ei se tämmönen poistas.
No se on joku trip. Onks tää kun te twistii? Trippi polo. Onko se tässä sama paikka?